Mitä sitten aloita pelaamaan? Mitä sitä pelattiin? Mä muistan. Silleen ettei feilaa ihan hirveästi. Niinku noin vai? Jotenkin noin. Arimpaa katsoa, että se voi liikkua sitä eteenpäin. Niin. Ei! Hihi! Hihi! Mikä tää nyt? Ei sitten, ei onnistu, ei onnistu, menee ohi. Ei mene sinne asti. Mitä Helvetti. Täh? Mitä? Hei! Mitä Mitä sä teet? Mitä puhuttaa mitä? Mennä koso. Et nyt vittu kippaa. Ei se. Äkkiä pako, äkkiä! Osunko ees? Et pommahtaa sun takasin. Ihan varmasti takasin suuhun. Voi niin vittoo. Kuoli. Voi niin. Ei. Tapa itses nyt sillä. Vaarallisia ne banaanipommit. Ei jumankausta. Hyvin pelattu. Jep. Ai ai.